täällä lankaa ja puikkojakin, mm-hmm. niin näytä nyt, joo. miten tämä niin jotenkin no. lähtee liikkeelle. No tämä on nyt melkein semmoinen homma sitten, että Antero tulee tänne tädin kainaloon. Okei, joudunko mä nyt? Sä joudut nyt. Tai käytän sanansa saat nyt. No okei. Eli tässä on sun puikot, tuossa on sun iloinen lanka. Ja ilmeisesti me aloitetaan ihan alussa no, tämä tekeminen. Me aloitetaan miinuspuolella. Hyvä, sit sä et tarvi vielä kuin yhden. Noniin, ja sit mä otan täältä nämä omat kappaleeni. Sit sä oot vaan kuulijainen, okay. innostunut. Ja sitä mä olen koko ajan, mutta... Joo, sen mä tiedän. Kun mä nimittäin on käynyt syömässä näillä puikoilla, niin mä en saa syödäkään, niin miten mä osaan neuloa? Joo, no nyt sun ei tarvi syödä näillä puikoilla, että käsitellä noniin. Lankaa. Noniin. Eli puikko oikeaan käteen, lanka. Vasempaan käteen. Sitten ruvetaan tekemään ihan silmukoita. Eli ensin tehdään tämmösiä niin kuin kiepautetaan silmukka. No mistä mä sen kiepautan? Tämän langanpätkä voit laittaa oikein tuonne kämmenen sisään, noin. Niin se pysyy siellä. Ja nyt te... Onko siellä semmoinen lenkki, että se on lukossa? Ei. Teet siihen. Nyt on lenkki. Sitten teet seuraavan tämmösen lenkin. Noin ja puikon sieltä läpi. Menikö? En minä tiedä. Näytä, kun sun peukku on siinä eessä. No, sinne päin. Tämä oli hyvä, kun... Joo, sitten seuraava taas teet vaan tämmösiä lenkkejä. Tommosia. Mut kun mä vaan pujottelen tätä... Ei, kun teet sille, elä pujottele, eläkä kierrä siihen puikon päälle mitään. Voi, tää on ihan nyt järe. Nyt katso, ystävä, mitä mä teen. Noniin. Ennen puikon kärkeä teet tämmösen lenki. Sä voit laittaa myös ne langat vähän lähemmäksi sitä puikon kärkeen, niin sitten sinne, no... Hei, tää on ihan siis... Hei, sä oot ihan loistava. Tää on ihan... Nyt sinne meni joku lenkki. Yes. Eikä sinne mitään lenkkiä. Ei mitään, yritetään uudestaan. Alkuaan otaks hankalaa. Mä vasemmalla tämän lenkin? Joo. Eli niin kuin onks tässä nyt lenkki? On. Onks siellä sen... Mä en näe, kun sun peukalo on siinä päällä. No, laitapa se sinne. Ei, ja sit vedät sen kireäksi tästä. Sinä. Siis sä oot ihan täydellinen. No niin. Äiti. Ei luovuteta. Äiti. Ei auta nyt. Tule apuun, Anja. No niin. Kokeillaan vielä. Mä lähden alusta. No niin. Mun siis jos mä nyt yhtä saat tehtyä, niin onhan täällä. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Niin kaikki noniin. Keskustelu menee. Eli tommonen lenkki sinne puikoon. Sulla ei ole lenkkiä siellä, kun sulla on vaan 2 lankaa, langanpätkää vierekkäin. Lenkki. Onks tää lenkki? Noin, on. Ja sit puikko tuolta välistä. Täältä? Joo. Ja sit kiristät sen siihen puikkoon kiinni. Hei. Sä oot sulonen. Mä olen niin ihana. Hei, mutta ennen kuin meillä aika loppuu, niin mua, siis niin kuin sä huomaat, tää on toivoton tehtävä, mutta... Sulla on ymmärtääkseni oikein niin kuin tämmönen penkki, missä sä teet, eli sulla on työtilat. Käsityötuoli. Joo. Joo, hyvä tuoli on tärkeä, koska siinä tulee viihde.